Hyvää huomenta. Mä oon tällä hetkellä GoGo Express launeessa. Otin yhden nokon pitkästä aikaa. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi sinun nokkoon. Mutta starttaamassa mun aamutreeniä. Mä tein itselleni itse asiassa saliohjelman, mitä mä alan nytten tekemään. Ihan perus kaksijakoinen saliohjelma, ei mitään tavallaan sen kummempaa, mutta eli Lahdessa ollaan. Oli alun perin tänään tarkoitus mennä Helsinkiin, mutta suunnitelmat vähän muuttu, mä kerron niistä myöhemmin. Mutta tervetuloa mukaan uuteen videoon ja nyt treenaamaan. Aamupalalla perinteisesti puuroa ja siellä on vähän Alpro Go On vaniljaa, maapähkinävoita ja marjoja. Hei san, nyt se on täällä. Tuussa, just tultiin tänne ja fiilis on erittäin hyvä. Sain just syötyä aamupalan ja nyt mä lähden kohta viemään nalaa ulos. Ja sit mulla oli itseasiassa 10.30 tänään kiropraktikko täällä Lahdessa. Mun oli tarkoitus mennä siis, mä tulin Lahteen viime torstaina ja mun oli tarkoitus mennä sunnuntai-iltana takas Helsinkiin. Mutta mä sain sunnuntaina tosi pahan selkäkrampin, mulla ei ole siis ikinä ollut vastaavanlaista. Mä en pystynyt kunnolla seisoa suorassa ja mä en pystynyt myöskään olemaan paikallaan, koska molemmat niinku sattu. Ja mä lähinnä niinku vaan itkeskelin sen koko päivän läpi, koska mun selkä oli niin kipeä. Niin mä sain sit maanantaille tänne Lahteen heti kiropraktikkoajan. Ja mä en oo koskaan käynyt kiropraktikolla, mutta mä oon jotenkin tosi vakuuttunut ton mun ensimmäisen käynnin jälkeen. Siellä siis, missä mä täällä Lahdessa käyn, se on semmonen kuin Innate. Niin he keskittyy just kokonaisvaltaisesti siihen pyykin korjaamiseen, että ei lähdetä niinku vaan fiksaamaan sitä yhtä ongelmaa, vaan lähdetään katsoa kokonaisvaltaisesti sitä selkärangan niinku vointia. Ja lopulta kävikin niin, että multa löytyi sieltä yhteensä 6 tosi tiukkaa kohtaa pitkin mun selkärankaa ihan täältä ylhäältä tonne alas asti. Siellä on muutamat pahat kohdat, mitä me lähdetään nyt korjaamaan, koska ne on aiheuttanut mulle tosi pahoja asentovirheitä. Mulla on pää esimerkiksi kallistunut eteenpäin liikaa. Ja sitten mun lantio on pikkasen kallistunut vasemmalle, mikä aiheuttaa sen, että mun ryhti ei ole suora, vaan se on pikkasen niin kuin vinossa. Ja näitä nyt lähdetään korjaamaan, niin mä oon nyt menossa 3. kertaa tällä viikolla, eli mä oon käynyt Mahti ja nyt tänään keskiviikkona menen sinne. Ja käytännössä siis nyt tästä lähtien, kun ollaan toi alkutilanne kartoitettu, niin aina kun mä menen sinne, niin mulla tehdään vaan muutama ruksautus ja sit se on siinä. Elikkä se on tosi nopea toimenpide aina. Mä otin sinne nyt vähän pidemmän hoitojakson, eli mä tuun käymään nyt joka viikko tuolla kiropraktikolla. Varmaan semmonen 2 kertaa viikossa täällä Lahdessa. Eli se tarkoittaa sitä, että mä oon joka viikko Lahdessa ainakin muutaman päivän. Mut joo, tänään mulla oli siis tarkoitus mennä suoraan tosta kiropraktikolta Helsinkiin. Mutta mulla peruuntui mun kynsiaika, siis mulla on kynnet puolet jo lähtenyt. Tai siis nämä lakat lähtenyt, nää on nää geeli shellac kynsilakat. Niin mulla oli tarkoitus mennä kynsihuoltoon, mutta Kiia, jolla mä käyn, niin laittoi just aamulla viestiä, että sillä on käynyt joku pieni tapaturma ja joutuu mennä sen takia nyt tsekkaattavaksi lääkäriin, niin me peruttiin meidän aika. Niin mä lähdenkin Helsinkiin nyt sitten vasta iltapäivällä. Ja mä oon siellä yön yli ja mä tuun sitten huomenna torstaina iltapäivällä tai illalla takaisin. Vähän riippuu, mä katson, että miten mun aikataulut menee. Semmosta, niin mä ajattelin, että mä kuvaisin nyt ihan extemporee vlogia. Semmosia kuulumisia tähän aamuun. Mä lähden nyt pukee vaatteet päälle ja sit koira ulos. Tuolla on kyllä ihan hirveä keli, mutta pakko mennä. Ja sen jälkeen sitten kiropraktikalle. Tule nolla, mennään ulos. Hyvä tyttö. Noin. Hyvä. Meidän klassinen Mikon kaan vääntöaihe, koska mä oon...
Siinä sit vähän hävisi rahaa, kun ei oikein. Mä lähdin nyt tänne kiropraktikolle käveleen ja katsotaan, jos mä saan kuvata siellä. Mä en ole vielä varma, mutta jos en, niin palataan mun käynnin jälkeen. Vähän taas jännittää. Se on jotenkin aina kuumottavaa, kun ne naksauttelee paikkoja auki, mutta tekee hyvää. Muistamon juomat meille. Sitten mä ostin mun poikaystävälle sen lemppari suklaapatukan. Itelleni raakasuklaata ja sit vähän purkkaa. Ihan tommonen hupi ostostelu, mutta toi kiropraktikko sanoi, että kävele hetki niin kun, että se tavallaan vetreytyy vähän se selkäranka nyt, kun sitä on taas ruksauteltu uusiin asentoihin, niin mä ajattelin, että mä kävelen käymään tuossa kaupassa matkalla kotiin, tulee vähän enemmän käveltyä, niin kävin tosiaan nyt siellä. Ja nyt mä aloitan päivän hommat, kello on siis 11. Nyt avaan koneen, rupean suunnittelemaan vähän mun livevalmennuksen tämän päivän treeniä. Meillä on joogaa illalla ja sitten mä suunnittelen huomisen reseptiliven reseptit vielä ja laitan ainesosalistat ja kaiken maailman perustoimistohommaa, niin sitä seuraavaksi. Hyvä tyttö. Mamma piilottaa tän lelun, niin sit saat ettiä. Saat haistaa. Jätä. Hyvä. Odota. Mihin mä tän laitan? Laitetaan tänne. Etsi! Missä Pipsa on? Missä Pipsa? Oh, löytykö Pipsa? Ota! Kyllä sä saat sen. Joo. Yes! Hieno nala. Hieno. Mä oon tehnyt muutama minuutin töitä. Mä ajattelen, että mä katon täältä jotain lounasta. Täällä on niin meidän eilistä ruokaa vähän jäljellä, niin mä otan neitä jämiä. Ja sitten on ihan perus tomaattia, salaattiaineksia. Katsotaan, mitä mä keksin. Eli tein ihan vaan salaattia, siellä on avokadoa, eilisiä bataattiranskalaisia varsakaalia ja itse tehtyjä vege-jauhelihapihvejä, tai siis vege-pihvejä vege-jauhelihasta. Vähän sweet-chili-kastiketta ja ääntä kohti, ihan superhyvää. Nyt on naltsu lähtö. Mä voin ottaa ne himaspesuun vaikka. Mä lähdin just ajamaan, mä oon tässä liikennevaloissa, niin otan nopean klipin. Mutta nyt kohti Helsinkiä, mulla on sitten mun valmennukseen toi live, eli juokataan tänään. Ja muuten ei mitään ihmeempää, ajattelin ottaa rennosti kotona, käydä Nalankaan ulkoilemaan ja ottaa vaan iisisti vähän omaa aikaa, kun mä oon ollut poikaystävän kanssa täällä Lahdessa tosiaan viikon. Niin vaikka on aina haikeeta lähteä ja olla erossa toisesta, niin totta kai se omakin aika on mulle sellaista, mitä mä arvostan. Ja ehdottomasti niin kun aina välillä tekee hyvää, niin tänään on tyttöjen päivän ala. Meillä on tyttöjen päivä. Helsinkiin saavuttu ja täällä just Nalan kanssa käppäillään kohti kotia. Ja mä menen nyt oikeastaan vaan suoraan vaihtaa vaatteet ja valmistaudun pikkuhiljaa liveen. Kotona ollaan. Kaivoin just tän tripodin puhelinta varten, koska alan pitää nyt liveä. Naltsu saa jäädä päikkäreille siihen ja mulla on täällä joogamatto valmiina. Joogan pariin. Kello on 5. Ja tänään tosiaan päästään vetämään flow-joogaa yhdessä. Aivan ihanaa. Live pidetty ja nyt sain vihdoin ruokaa vähän naaman eteen. Siis mulla ei ollut kaapissa tyyliin mitään muuta kuin vähän vihanneksia ja kananmunia ja leipää. Niin mä tein nyt tämmösen jonkun ihme sörsselsöni, missä oli vaan paljon vihanneksia ja paistettua kananmunaa ja leipää.
Mä teen kohta jälkkäriksi vielä vähän varmaan tuore puuroa tai tuolla oli ainakin tuoretta mangoakin mulla ja jotain. Joku sellaisen setin. Nyt mä itseasiassa katselen vähän telkkaria. Ajattelin, että ihan iisisti käytiin Nalan kanssa tossa nopeasti postissa. Kun mun liven jälkeen käymässä mulla on yksi yhteistyöhön liittyvä paketti siellä, niin kävin hakemaan sen. Ja sain sen nyt, niin sit huomenna kun kuvataan toi yhteistyö, niin on jutut valmiina. Oli kyllä ihan tulla kotiin, vaikka tuolla Lahdessakin tosiaan viihtyy niin kuin sanoin, niin on tässä kyllä omassakin kotona ihan olla. Mutta mä jatkan täällä vähän telkkarin kattelua ja syön ja otan ihan iisisti tän illan. Mä aloin siis katsoa temppareita. Mä en ole vielä kattonut näitä ollenkaan. Tää on tää Suomi Edition. Aika mielenkiintoinen. Ja tein vielä iltapalaksi vähän jogurttia ja hedelmiä. Tuolla on pikkasen puuron, tuorepuuron jämiä, mitä mulla oli täältä aamulta. Niin mä vedän näistä. Tuossa on muuten Nix tommonen kookossuklaapatukka, niin siitä muutama palanen. Hyvää huomenta torstai-päivästä. Mä just saavuin tähän keskuspuiston laitamille. Me ollaan menossa mun kaverin Annin kanssa kuvaamaan mulle yhdet kamppiskuvat. Ja noiden kuvasten jälkeen niin meillä on Bearbersin porukalla crossfit-treeni tuolla crossfit basementillä. Mä luulen, mulla on nyt sen verran tiukka aikataulu, että mä en ehkä ota teitä mukaan tonne itse kuvauksiin, koska ne on puolen tunnin kuvaukset ja ihan nopeasti vaan vedetään homma purkkiin. Pääsitte mukaan sitten tonne crossfit-treeneihin, niin nähdään kohta, kun mun kuvaukset on ohi. Mutta tervetuloa vielä seuraamaan ainakin osittain tätä torstai. Tai päivää. Hello! Moi! Ihanat paketit. Täällä ollaan, saatiin meidän Puuman treenisetit. Nää on ihan superkivat, kun on värikkäät. Nyt lähdetään crossfittaamaan. Toffe vetää meille kuulemma jalka- ja korepainotteisen reeni. Nice. Siellä on mun reenipari. Valmiina hommi. Let's go! For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Price on y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 all the hate, I won't get a ball today, got lost in the bolognese, I'm flipping the bars, I'm flipping the on record, off record, I still count wins when they got it, on record, off record, I let them take advantage, I was wildin', off record deals, tell them talk to Colin for the quote, off record, I still want the act, not the ghost. Hyvin meni tää videon loppupäivän kuvaaminen, kun mä unohdin mun kameran siis kotiin. Joo, no ei voi mitään. Täällä mennään ja just saavun tonne kynsihuoltopaikkaan. Mä kävin ostaa vähän evästä ja nyt laitetaan kynnet minttiin. No niin, mä ajoin nopeasti tuolta kynsien laitosta kotiin hakemaan kameran. Eli nyt päästään kohti Lahtea. Ja mulla on sen verran kiire aikataulu, että mulla on tänään 6:00 reseptilive toinen mun livevalmennukseen, niin kello on nyt vähän vaille 4:00. Mä yritän ehtiä sille, että mä olisin vähän ennen 5:00 Lahdessa, mikä on ruokakaupassa ja sit mä oon 6:30 viimeistään kotona. Riisikakuille. Ja tosiaan mulla on nyt siis tonnikalaa, mutta voit käyttää myös sitä esimerkiksi nyhtökauraa, kaurajauhista. Tai sitten tehdä ihan ilman mitään, laittaa vaan mozzarellaa ja tehdä vähän niinku semmosia margariitta minipizzoja. Ota siis mun piti laittaa huomenna aamulla yhdet kamppismateriaalit, siis ne mitä me kuvattiin tänään, niin tarkistukseen, niin just kun mä oon tossa ottamassa mun muistikortti repusta, niin mä tajuin, että mä unohdin sen mun toiseen reppuun. Eli nyt mulla ei oo niitä mun tän päivän kuvia. Toki mä saan ne sit huomenna illalla, kun mennään huomenna illalla Helsinkiin, mut siis kuinka turhauttavaa voi olla ihan oikeesti. Mä oon niinku ärsyttää niin paljon, koska toi on niin tyhmä juttu ja toisaalta niin inhimillinen juttu, mä kiireessä unohdin sen sinne toiseen reppuun, mutta niin tulee niin semmonen huono työntekijäolo,
kun ei vaan pysty tehdä mitään. Muistikortti on Helsingissä, mä oon täällä ja asia on sitten niin loppuun käsitelty. Kyllä vähän turhautunut fiilis, vähän semmoinen kettuutunut olo, mutta tekee hyvää lähteä kävelemään tonne. Täällä on iltapalasetit valmiina ja peitto, tyyny, koira ja sarja. Nyt mä aion mennä tohon ja olla siinä loppuillan. Oi, oi, oi. Tulin just tähän sänkyyn hammaspesulta ja nyt olisi aika mennä nukkumaan, niin mä halusin tässä vaiheessa vielä kiittää sua, että katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tämmöisestä muutaman päivän maideista. Ja muista tilata mun kanava, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti, moi moi!